Muy buenas, bienvenidos a la taberna de Miguel, tama humedan España en Kiel en Cursi, y a tama pitas, hola vídeo Kazdexan, elika tama on el vídeo número 8 de nuestro curso de español. Tanan, meila on aihe, joka on oikeasti tosi helppo, ja siitä se vaati vaan pikkusen keskistymisen, elika tea pitää nada, mitä mä näytän teille. Aloitetaan siitä, että ensimmäinen asia on nämä perus. Katsokaa täällä, mitä teillä on täällä. Tässä näette, että meillä on se perus indikatiivi presens ja miten taivutetaan nämä säännöllisiä verbit, joka me tiedämme, että ne voi olla ar-verbi, er-verbi ja ir-verbi. Täällä te näette niitä, täällä on ne perus. Kolme verbi, joka ne aina toimii esimerkissä, että ne on nämä ar, kuten hablar, er, kuten comer ja ir, kuten vivir. Eli hablar on puhua, comer on syödä ja vivir on asua. Ja minun mielessä kyllä nyt tässä vaiheessa, tässä pisteessä, missä me ollaan tässä kurssissa, kyllä se on selvää, että te osaatte, miten taivutetaan nämä säännöllisiä verbiä. Eikö niin? Hyvä. Eli noin se on. Huomaatko, miten ne on nämä ääripäätteisiä verbit, mikä ne on, miten niitä taivutetaan. Huomaatko, että ne on o, as, a, amos, ais, an. Jos on er-päätteiset verbit, se on o, es, e, emos, eis, en. Jos on ir, on o, es, e, imos, is, is. Toistan vain, kun te olette näkemässä täällä, ja se on aika selvä. Varmaan huomaatte, että aina se eka persona on se o, eikö niin? Se on tuttu juttu, eli siellä on se hablo, como, vivo, eli toi o. Ja sitten huomaamme myös, että er ja ir päätteiset verbit, ne on aika lähellä toisia, mutta se ero, huomaamme, että se on siellä ensimmäinen ja toka persona monikossa, missä er päätteiset verbi on emos, ja ir o päätteiset verbit on sitten imos. Ja vosotros persona on eis, kun kysymys on er-verbit. Ja is, kun kysymys on ir-verbi. Okei? Tämä on sitten pitäisi olla hyvin selvä ja tuttu juttu teille. Mutta mitä meillä on tänään, moi, täällähän minä tässä, mitä meillä on tänään on nimeltä diftongiverbit. Se kuulostaa tosi vähän niin kuin diftongiverbit, onpa cool nimi. Mutta sitä aikoina, silloin kun mä olin nuori, kun oli nuori opettaja ja minun ura alkoi opettajana, silloin kun mä en ollut oikeasti koulutettu, oli vain semmoinen henkilö, joka puhui espanjaa ja sitten mä sain mahdollisuus opettaa espanjaa. Ja se oli 80-luvulla lähdessä ja siellä on oikeasti minun ensimmäinen kurssi todennäköisesti, mä en muista täsmälleen, mutta kai se oli Väksy, tämä hieno paikka, kato tässä on kuva, Väksy, hieno, hieno paikka. Siellä muuten lähellä on semmoinen hotelli, mikä se hotellinimi on siellä Väksy, nyt mä en muista sen nimi, mutta ei muista nyt kun olen sanomassa, mutta tässä te näette kuva sitä hotellista. Siellä mäkin olin pelaamassa biljardia, siellä oli hyvä biljardipöytä ja sitä. No, silloin kun mä aloitin ja silloin sitä kutsutin nämä verbit, kutsutin kenkäverbit ja aina joka kirjassa oli semmoinen, ne oli verbit, joka ne oli taivutettu ja sitten kun oli semmoinen kenkäkuva ja tämän tyyppisiä verbi, nämä diftongiverbi, kutsutin kenkäverbiä. Mä oon aika varma, jos te tämä katsoja, jos sinä katsojana sä kaivat siellä sun vanhoja kirja, mitä sulla on varma jossakin kirjahyllyssä, kyllä on suuri mahdollisuus, että siellä puhutaan kenkävervistä. Ja mistä se johtuu? No, tämä kysymys, kun kysymys on, ja nyt nähdään nämä esimerkit, mitä tässä on. No niin, nyt mä oon täällä takana taas, ja te näette siitä, että täällä on vervit, kuten esimerkiksi querer ja poder. Huomaatko nämä kaksi verbi? Querer ja poder. Querer on, kuten tiedätte, se tarkoittaa haluta,
tai rakastaa tai tahtoa ja sitten poder on voida, joskuskin voi olla myös saada tehdä jotain, mutta kuitenkin se on se voida. Eli meillä on nämä querer ja poder. Nyt te näette ne verbi ja huomaatko miten ne on taivutettu. Ja nyt kun näette niitä, te huomaatte siellä jotain, että verbi querer, toi e, mitä on siellä nyt merkitty, toi e, mitä on siellä infinitiivissä, se muuttuu ieksi ensimmäinen, toinen ja kolmas yksikossa ja kolmas monikossa. Ja kun kysymys on verbo poder, se o, joka on siellä merkitty, toi o, joka on siellä infinitiivi poder, siellä se o muuttuu ueksi ensimmäinen, toinen ja kolmas yksikossa ja kolmas monikossa. Huomaatko te? No niin, takaisin tänne. No niin, nyt kun te näette niitä, nyt yksi asia, joka mä pyydän nyt teiltä siellä kotona, on se, että ottakaa se vanha-aikainen paperi ja kynä. Okei? Muistako, mitä on paperi? Papel. Ja kynä on boligrafo. Jos teillä on lyijykynä, se on sitten lapis. Ja semmoinen paperi tai vihko, joka on el cuaderno, vihko, niitä on olemassa. Ja sitten nyt mä haluan, että te kirjoitatte, nyt te teette tämä pieni harjoitus siellä. Mä haluan, että te kirjoitatte ensi, semmoinen tavallinen, säännöllinen verbi, kuten esimerkiksi beber. No, beber on säännöllinen. No niin, nyt teillä on siellä, teillä on se paperi siellä, eikö niin? Beber, mä katson täällä. Okei, teillä on beber-verbi. Ja nyt te taivutatte beber-verbi. Muistaako te, miten taivutetaan beber-verbi? Muistaako te? Eli se on säännöllinen, mitä me sanomme juuri alussa, noin 5 minuuttia sitten, se kuva mitä oli. No niin, nyt yrittäkää taivuta. Se pitäisi mennä noin. No niin, pausi. Ja nyt te olitte siellä kirjoittanut ja nyt minun kanssa tarkistetaan, menikö ne noin. Minä en kirjoittanut mitään, mä kerron vaan teille, että verbo beber menee noin. Bebo. Bebes, bebe, bebemos, bebeis, beben. Eli toi on juoda. Hyvä. Eli sä osa taivuttaa verbo beber. Sä muista, miten menee tämä säännöllinen verbi. Nyt mä haluan, että verrataan verbo beber ja verbo querer. No niin, nyt te näette täällä. Mä oon täällä taas täällä takana. Ja te näette beber ja querer. Te huomaatte, että kun kysymys on verbo querer, siellä se verbi on, jos ne näette ne päätet, se on niin kuin säännöllinen er-verbi. Querer, beber, niin kuin comer, er-verbi. Eli nuo päätet, mitä siellä on, o, es, e, emos, eis, en, ne on sama. Mutta se muutos, mitä tässä on, joka tekee, että tämä verbi on epäsäännöllinen, tämä querer, se on diftongiverbi, on se, että toi, mitä siellä on, toi e, muutu ieksi. Eli siellä on quiero, quieres, quiere, queremos, queréis, quiere. Hitaasti, katsotaan vielä yhdestä. Siellä quiero, quieres, quiere, queremos, queréis, quiere. Niille, jotka ne tykkää tämmöisiä vähän niin kuin auditiivisia nuansseja, eli pikkusen vähän erilainen ääni, mä luen sen, mä teen sen sillä tavalla, mä vaihan vähän mun ääni, että te huomaatte, milloin on nämä vokaalivaihto, eli tämä e, joka muuttui tai muuttuu ieksi. Huomaatko, minä nyt luen, mä teen sillä tavalla, tehdään semmoinen perus minä venezuelalaisella ääni, joka on semmoinen vähän niin kuin korkea verrattuna. Te kun on vahva suomalaisia miehiä, joka on kunnon miehekäs ääni. Mulla on semmoinen kimisevä. So, katsotaan sitten se ero. Ensimmäinen, toinen ja kolmas, niin kuin Miguel. Ja sitten kolmas monikossa, niin kuin Miguel. Ja sitten nosotros ja vosotros, niin kuin te suomalaiset vahvat
super, semmoinen tangolaulaja ääni, okei, okay, Olavi Virtats. No niin, sitten me menemme sillä. Kuunnelkaa. Quiero, quieres, quiere, queremos, queréis, quieren. Huomasitko? Toi queremos ja queréis. Siellä ei ollut mitään vokaalivaihtoa, mutta ensimmäinen toni ja kolmas yksikossa ja kolmas monikossa oli. Hyvä. Tehdään nyt sama juttu. Nyt mennään tähän katsomaan nämä verbi. Otetaan nyt verbi poder. Ja verrataan poder ja myös beber. Sekin on R-tyyppinen verbi. No niin, poder. Mitä nyt tapahtuu? Näkö niitä? Beber, miten se taivutetaan? Ja miten taivutetaan poder, joka tarkoittaa voida, kuten tiedätte. Kuten sanoin äsken. Eli mitäs te näette siellä? No te näette, että tämä verbo poder, kuten beber, se on R-tyyppinen verbi ja taivutetaan niin kuin ne kaikki R-tyyppisiä verbiä, niin kuin äsken kun oli querer, eli R-verbi. Mutta nyt se O infinitiivistä, mitä siellä on poder, se muuttuu UX, ensimmäinen, toinen, kolmas ja kolmas monikossa. Eli yksi, kaksi, kolme, yksikö, kolmas monikko. Eikö niin? Te näette siellä. Kuvitelkaa pikkusen, jos tämä verbi olisi ihan super 100% säännöllinen, sitten toi ensimmäinen persona, joka on puedo, se olisi podo, mutta podo ei ole olemassa. Se on puedo, eli se menee, ja nyt taas tämmöisiä tyyli, mitä se auditiivinen ja tämä ääni, niin kuin venezuelalainen ja suomalainen, eli otetaan verbo poder. Kuunnelkaa. Puedo, puedes, puede, podemos, podéis, pueden. Huomasitko? Taas oli sitä, että se nosotros ja vosotros persona, no ihan normaali, säännöllinen, ei ole vokaalivaihto, mutta ensimmäinen, toinen ja kolmas yksikossa ja kolmas monikossa sanoo. Elikkä, mikä se sääntö sitten on? Nyt te näette tässä, huomaatko, isolle ja hieno se kirjoitettu, hieno design. Siellä lukee, että O muuttuu UX ja E muuttuu IX. Näissä diftongiverbissä. Sitten joku tietysti voi sanoa, hei Miguel, hetkinen, hetkinen, miten mä tunnistan sitten, onko kun mä näen joku verbi, se infinitiivimuoto, mistä mä tiedän, onko tuleeko tämä olemaan tämmöinen diftongiverbi vai ei? Vaikuttaako siihen, että onko se ar, er tai ir-verbi? No valitettavasti se raaka totuus on, että me emme pysty tunnistamaan niitä ihan noin vaan, että onko se, tuleeko se olemaan diftongiverbi tai ei. Mutta on täällä pieni juttu, joka auttaa, jos me mietimme pikkusen enemmän. Otetaan verbi, vielä otetaan yksi O, joka muuttuu UX verbi. Eli mulla on täällä, te näette täällä taas, verbo contar, ja myös te näette siellä yksi verbi, missä se E muuttuu IX, joka on pensar. Se ensimmäinen contar on kertoa. Ja myös voi olla laskea, mutta kertoa. Ja pensar on ajatella. Hyvä, hyvä. Ja nyt te näette niitä ja te tiedätte jo, mitä pitäisi tehdä. Jos mä sanon, että contar on diftongiverbi, mä kerron teille, se tarkoittaa, että se O muuttuu UX. Eikö niin? Kuten näette. Ensimmäinen, toinen ja kolmas yksikossa ja kolmas monikossa. Ja kysymys on pensar, sama juttu. Ensimmäinen, toinen, kolmas ja kolmas moniko. Helvä juttu. Eli se ei muutu ix, kun kysymys oli pensar. Hyvä, te näette siellä. Hyvä. Mutta nyt nämä kaksi verbi. Nyt mä tuon teille taas uusi verbi. Uusi verbi. Mä otan nyt verbi. Eli tähän asti oli selvä, eikö niin? Eli te näette, miten ne menee, miten ne toimii, ja tämä on se sääntö. Hyvä. Mutta nyt mä haluan
tuo esille yksi verbi, joka antaa meille mahdollisuus nähdä, miten me voisi silloin tällöin tunnistaa verbit, joka ne voi olla tai ne todennäköisesti ovat diftongiverbi. Otetaan tämä verbi, volver. Ja nyt te näette tämä volver taivutettu, volver. Eli volver on tulla takaisin, palata, volver, volver, volver. Tässä vaiheessa muuten, kun meillä on tämä volver-verbi, no takaisin täällä, täällähän minä tässä, moni. Tässä kun meillä oli tämä volver-verbi, mä haluan täällä kertoa, että seuraava video, se on, se, joka tulee olemaan se video 9, tämä on 8, tästä espanjan kielestä kurssista. Se tulee käsittelemään kellon aika, eli ke hora es, paljonko kello on tämä. Mutta mä oon huomannut, että minulla on yksi vanha video, joka oli tehty siinä korona-aika alussa vuonna 2020 maaliskuussa, jotain semmoista. Eli se teki jo kohta 3 vuotta sitten. Ajattelin, miten aika menee. 3 vuotta sitten. Toi video on, se oli aika hyvä. Siis mä oon aika tyytyväinen, miten se tuli tehty. Silloin mä käsittelen nimenomaan tämä kellon aika espanjaksi, miten kysytään, miten pyydetään, miten kysytään, paljonko kello, tai kysytään, mihin aika jotain. Tämä kellohomma. Ja se on aika hyvä, se on hyvä laatu. Se on niin hyvä, että mä yritän sitä, että mä editoin sitä pikkusen uudestaan ja mä käytän se sama video. Mutta mä jo kerron sitten, että kun te tulette näkemään toi toinen video, voi olla, että siellä, kerta se on vanha, se tulee olemaan meidän video, se kello, aika video, mutta kerta se on vanha, todennäköisesti sitten se voi olla, että siellä mä puhuu vähän eri asia, joka maailma oli vähän pikkusen erilainen kuin mitä se nyt on. Mutta onneksi mä oon tarkistanut ja siellä mä keskityn aika hyvin sinne asioihin ja mä puhun vaan sitä kelloajasta. Eli se on aika hyvä. Todennäköisesti tai aika varma, toi tulee olemaan meidän seuraava video, meidän tämän kurssin seuraava video. Eli jos tämä video tuntui silloin vähän pikkusen vähän outo, vähän niin kuin miksi sitä. Ja se on siellä se hyvä juttu se, että se minua ei näky siellä videossa, vaan ihan taustana koko ajan. Se on tehty siinä OBS-systeeminä, että se on vähän eri, joka tekee sitä, että minua ei nähdä, että se on ihan hyvä. Se on, sen takia mun mielestä se on tosi hyvä, melkein, koska mä en ole siellä näkyviin. No, on tulla takaisin, palata, volver. Ja kuten näette, se on muuttuu ueksi. Ja sitten minä kerron teille, että se on noin, että se on diftongiverbi, se o muuttuu ueksi. Ja sitten se menee vuelvo, vuelves, vuelve, volvemos, volveis, vuelven. Okei? Okay? Huomasitte, miten se menee. Hyvä. Mutta nyt mä tein pieni muutos. Mä käytän tämä sama verbi volver ja mä laitan sen sille edessä alkuliite. Ja mä laitan semmoinen alkuliite, joka se on de. Ja nyt te näette, että se verbi ei ole enää volver, se on devolver. Devolver, joka on palauta. Esimerkiksi voi palauta joku kirja. Palauta joku kirja. Palauta, devolver. Esimerkiksi tämä lause. Yo, ei ole tarvitse sanoa se yo, mutta kuitenkin kirjoitajan sanoo. Yo devuelvo el libro a la biblioteca. No, minä palautan kirjan sinne kirjastoon. Devuelvo el libro a la biblioteca. Devolver, eli palauta. Mutta nyt tämä uusi verbi devolver, ketä te näette, että se sisältää se verbi volver, joka on vähän niin kuin se juuri siellä, se verbi, se toinen, se pa-verbi. Ja me olemme laittaneet yksi alkuliite ja muutamme sitten se merkitys. Nyt on tämä devolver-verbi, taivutetaan tietysti logisesti samalla tavalla kuin se volver-verbi.
Tehdään tämä toinen muutos. Otetaan vaikka revolver. Huomaatko, miten on kirjoitettu revolver? Mitä mä oon tehnyt? Mä oon laittanut sinne volver-verbi yksi alkuliite, joka se on tämä prefix, eli re, joka se tarkoittaa uudesta. Eli revolver, ja nyt me ollaan tänne takaisin, täällähän minä. Huomaatko tämä lassi, mitä mulla on täällä, oota, mä juon vähän vettä. Onpas hyvä, meidän agua. Okei, tässä meillä on agua. Ja tämä meillä on tämä pilli. Ja sitten mä tein sillä tavalla, huomaatko? Tässä on se agua. Ja nyt mä teen tämän liike. Sekoitan sitä. No, voi kuvitella, että se on semmoinen lusiikka, mutta kuitenkin. Se tärkeä on se liike. Mitä tämä liike on? Huomaatko? Juu, juu, tämä liike. Tämä on revolver. Revolver. Hyvin looginen, koska re on uudestaan. Eli revolver on... Tehdään tämä liike uudestaan ja uudestaan. Samasta tulee sana, vaikka silloin kun meillä on joku mekaanikassa, meillä on semmoinen liike, joka tarkoittaa, että se tulee takaisin sinne alkupisteen, tai kuinka monta kierrosta se tekee, vaikka joku pyörä, me puhumme mitä? Revoluciones. Revoluciones vaikka por minuto, minuutissa, kuinka monta revoluciones? Revoluciones, tai sekunnissa se on supernopea. Revoluciones, tai oikeasti se sana vallankumouskin on revolución espanjaksi, joka vitsikaisesti monet, jotka kritisoivat tämä revolution käsite, ne sanoo, että no, onpas ihme juttu, se koko vallankumous ei ole mitään espanjaksi mitään vallankumous, se on oikeasti revolution. Sä vaan niin kuin tulee, tee tämä liike uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, joka kun kysymys on latinalaisessa Amerikan kylässä pitäisi paikassa. Nämä revolutiones, ei ne kuitenkin, ne aina sitten, ne päätyi siihen samaan paikkaan, missä ne oli alussa. Se oli vaan semmoinen liike, mutta ei mitään. No, kuitenkin. Ja tämä revolver, huomaatko se ääntäminen? Revolver. Se on tämä liike, revolver. Ja tietysti verbi revolver taivutetaan samalla tavalla kuin volver. Eli semmoista, ai niin, varmaan joku, katsotaan uudestaan tämä revolver. Ja varmaan joku ajattelee, että hei, toi näitä niin kuin toi ase, mitä esimerkiksi nämä Western movies, eli lännen kun ne on, nämä, joka on vanhana, mä alkanut tykkää niitä, se on aika ihme. Aikoina nuorena en tykkänyt sitä, mutta nykyään ne on mielenkiintoisia joku niistä. No, kuitenkin. Siellä käytetään aika paljon tämä revolver. Huomaatko nyt se ääntäminen erilainen? Revolver on se verbi. Tämä sekoita noin. Trup, trup, ja se ase on revolver. Revolver. Toinen on revolver ja tämä on revolver. No, revolver, revolver, tämä ase. Huomaatko, miten se toimii? Te tiedätte, miten revolver on. Huomaatko, miten se on? Siis täällä on yksi kuva sitä revolver ja sitten se liikkuu. Miten se liikkuu, kun jo ampuu? Anteeksi, tämä on pikkusen ruman, mutta kuitenkin, jos ammutaan, sitten on, menee noin. No, se tulee uudestaan. Toi on se, sen takia se on revolver, se on sen nimi, koska miten se toimii. No, semmoista. Eli nämä diftongiverbi, ne on hyvin tärkeä, äärimmäisen tärkeä. Ne on, sanoisin, että meillä on espanjaksi monta muut verbi, joka ne on sama. Ja sitten, jos on mahdollista, olisi kiva. Jo joku täällä kommentissa tekee sillä tavalla, että taivuttaa minulle, please, kaksi verbiä. Se on pieni läksy, joka voi laittaa tässä kommentti. Ja mä valitsen täällä, mä katson, mulla on täällä lista. Mä valitsen verbi dormir, joka on nukua, dormir. Ja verbi preferir, joka on pitää enemmän, no, preferir. Nämä preferir-verbi ja dormir-verbi ovat molemmat diftongiverbejä. Eli se dormir-verbi, se mitä teidän pitäisi tehdä on
Se o, mitä siellä on dormir, toi o, mutu, miten se mutu? Niin, ja sitten preferin, se prefe, toi e, af jälkeen fe, toi e, muutu, myös, miten se muutu? No niin, te varmaan tiedätte, eli yritäkää laittaa siellä vähän semmoinen pieni palaute opettajalle, sillä eikä te laita tässä kommentissa, tässä näissä tässä videossa, dormir ja preferir verbi taivutus. Semmoista. Tämä oli se, mitä meillä oli tänään. Voi olla, että tämä video olisi voinut olla kuten aina paljon lyhyempi, mutta minulla on kiva puhumassa tässä teidän kanssa. So, sanoisin, että vähän egoistisesti mä venytän nämä pikkuset. Mutta kuitenkin on sovittu, oli se sovittu aikaan sisällä, sitä mä oon varma. Kiitos kärsivällisyydestä. Nähdään sitten seuraava video, joka kuten sanoin, se on tämä kellon aika. Ja varmaan siellä tulee yksi diftongiverbi esille heti. Se on esimerkiksi, cuando vuelves, a qué hora vuelves, nämä kysymyksiä me tulemme vastaamaan seuraavaan videoon, joka se on varmaan parin päivän, 3 päivän vasta. No niin, heippa! Hasta la próxima. Ah, ja muistakaa suositella ja tilata tämä kanava. No niin, hei hei!